Moi! Tänään tutustutaan kyllä nyt todella mielenkiintoiseen uuteen tuttavuuteen. Eli mulla on edessä tässä 3 kiveä ja nämä on luonnonkiviä, mutta nyt ei todellakaan puhuta mistään japanilaisesta chainatista, vaan mulla on edessä tässä kotimaista fylittiä. Eli Suomessahan on ollut, sanoisinko nyt satoja vuosia, kovasin louhoksia. Eli kyllähän täälläkin on osattu löytää se kiviaines, jolla pystytään terää teroittamaan, mutta ne on nyt jäänyt kyllä tässä viimeisen, sanoisinko 50 vuoden aikana hyvin pitkälti niin kuin unholaan, kun uusia materiaaleja on tullut tarjolle. Eli meillähän on tietysti västikivi, mutta heidän kivet on sitä karkeampaa fylittiainesta, eli pyörivät siellä 1000 kautta, onko se 4-5 tonnia, mihinkä he pääsevät siitä omasta louhoksestaan. Mutta nyt löytyi kaveri, joka on tutkinut pidemmänkin aikaa jo kotimaista hienoa hiomakiveä, ja nyt puhutaan todella hienosta. Eli karkeudet liippasee sinne 30 000 kritin tienoille. Eli nämähän näyttää yllättävän pliisuilta tälleen kuivina. Mulla on täällä tämmöistä säkenöivämpää versiota. Sitten on tämmöinen tasaisemman värinen kivi. Ja sitten on tämmöinen, joka ollaan nimetty tavallaan norppapintaiseksi. Että tässä on vähän tämmöistä saimaa fiilinkiä tuossa pinnassa. Karkeudelta nämä on siis todella hienoja. Ja tässä piileekin se mielenkiintoinen tuttavuus tähän aiheeseen. Eli nyt kun mä tässä eilen lähdin näitä tosissaan niin kun käsittelemään, niin mä huomasin, että mä saan tästä niin kuin 10 000 kritistä sinne 30 000 kritiin ulos. Eli miten nämä eroaa sitten japanilaisesta kivestä, niin japanilainen kivihän on pääsääntöisesti pehmeätä. Sieltä löytyy niitä eri kovuuksia, mutta nämä on taas sitten toisesta ääripäästä, eli nämä on äärimmäisen kovia. Ja soveltuu luonnollisesti sitten monenlaiseen hommaan, eli ehdottomasti sinne partaveitsen terotukseen, viimeistelyyn, sopii mihin tahansa veitsen kiilotukseen. Sitä mä tässä eilen tein tosi paljon. Ja sen kritin sä saat ulos tästä hieromalla tuosta pinnasta slarrin. Ja no mulla nyt sattui eilen sitten tämmönen aloittelijan kömmähdys, että mä otin tosta mun atoman käteen, hierasin sen pinnan auki ja lähdin saman tien sillä karkealla slarrilla kiilottelemaan, niin mullahan tulikin siitä ulos sitten noin 10 000–12 000 kritiä. Ja se ei ollut nyt sitä, mitä mä tavoittelin, mutta sitten kun asiaa kehittelin eteenpäin, mä huomasinkin, että kun mä lähden sitä slarria hieromaan siinä pinnassa, eli käytännössä ne isot kovat kiven hiukkaset, kun mä hieronkin pieneksi mutuksi, niin mä saan sieltä ulos sen todella tyylikkään hierovan massan, eli semmoinen päästää sinne 30 000 kritiin. Kaikkiaan tämä on ihan mikroskoopin avulla niin kuin arvosteltu, että se on sitten jokaisen omassa silmässä, että mikä se kritiluku on, että varsinaista mitään mittausta tähän ei ole tehty, mutta puhutaan joka tapauksessa todella hienosta kivestä. Katsotaan nyt, miltä nämä näyttää sitten märkänä. Eli kun mä kaadan tähän pintaan nyt vettä, niin tähän muutti heti tavallaan muotoonsa. Katsotaan, että näkyykö tuonne kameralle mitenkä. Eli tossa tuli se norppapinta ulos. Tästä meiltä paljastuu tämmöisiä mielenkiintoisia raitoja, mutta on hyvin pitkälti musta. Ja sitten meillä on tää tämmönen säkenöivä versio täällä viimeisenä, joka on niinku tavallaan melkein niin kuin lähempänä tulee semmoinen granittimainen fiilinki jostain keittiöpöytätasosta ulos. Ja mä näitä kaikkia käytin tuossa eilen. Varsinaisesti mä en löytänyt niinku mitään eroa näiden kivien välillä, että ne erot on sitten kyllä näkijän omassa silmässä, että tuntuma oli hyvin lähellä samaa. Ja pelkästään niin kuin itse jo tässä niin kuin intoutuu tästä näkemästään, eli tämä on niin kaunista katseltavaa, eli eroaa täydellisesti tavallaan niin kuin näistä, on ne sitten keramisia kiviä tai mitä tahansa massaa, että
niin se fiilari on ihan erilainen, mutta myös on se terotustuntumakin on sitten täysin erilainen. Tai enemmänkin mä en puhu tässä näin terottamisesta, että nythän ollaan niin kuin sillä kiillotuksen puolella. Ja näähän on siis käsin käytännössä louhittu irti isommista kivistä ja kallioista, sahattu ja rälläköity sitten palasiksi ja sitten semmoisella pyörivällä timantti tavallaan hioma tasolla ja sen päällä muotoiltu haluttuun mittaan. Jokainen kappale on yksilö, eli tässä on semmoinen 220-230 pitkiä, 75-80 leveitä, 30 milliä paksuja nämä yksilöt tässä, eli kahta samanlaista ei ole. Eli äärimmäisen vaikeaa löytää yksilö, joka on täydellinen. Kivessä kalliossa on helposti niin kuin semmoisia kerroksia, jotka periaatteessa estää sen kohdan käytön, että nämä voi hajota tai siellä voi olla murtumia. Että nämä yksilöt on nyt todella hyviä tapauksia. Okei, lähdetään katsoa, miten tämä slarrin muodostus tähän nyt onnistuu. Eli tämä on, kyllä mä sain semmoisen ohjeistuksen, että tämä on semmoinen pitkän opiskelun tuotos, että sen täydellisesti saa niin kuin tehtyä. Ja tosiaan ohjeistus meni niin, että käytä Atoman 1200 timanttia. Sitä mä kerkisin tuolla konttorilla käyttää ja sillä mä onnistun ihan hyvin. No, tälle reissulle se ei nyt sitten sattunut tulemaan mukaan. Mulla on nyt tässä 140 mukana ja mä eilen opin vähän kantapään kautta, että tosiaan tää on liian karkea tähän hommaan. Toimii tälleen ihan hyvin, mutta jos nyt lähdetään tästä hieromaan veistä tohon, niin se irrottunut kiviaines on suhteellisen karkeeta. Eli sitä ei kannata lähteä. Se pyörii silloin siellä 12 000, 10-12 kritiä oli mun mielestä ne mikroskooppikuvat, mitä mä katoin. Ja vertasin niitä ihan suoraan niin kuin Morihei 12 000. Ja sinällään ihan hyvä, mutta nyt haetaan sitä hienompaa lopputulosta. No, sitten satuin nappaamaan haidun tämän tonnikiveen käteen. Ja lähdenkin sitten tällä. Hieromaan tuota pintaa. Niin nyt tähän näette, että siihen muodostuu tommonen todella hieno harmaa slarri. Eli se mitä mä tässä nyt oikeastaan teen, niin mä hieron ne Atoman irrottamat kivenjyvät nyt pieniksi jyväsiksi tonne. Itse asiassa en tehnyt eilen näinkään pitkään, että nyt ollaan niin sanotusti uuden äärellä. Katsotaan miten toi käyttäytyy. Pikkusen mukavasti imasee kiinni tohon. Nyt mulla on tässä hyvän näköinen slarri aikaiseksi. Sitten katsotaan miten tää käyttäytyy. Tässä nyt enää sen koommin mitään terottele, vaan tarkoitus on vaan katsoa, että minkälaisen kiilojen jäljen tää jättää. Liukas vaste. Slarri suhisee tuolla alla. Kivihän on mukavasti vähän pidempi kuin normi japanilainen kivi. Ja myös leveä. Eli koko ajatus on tässä, että tämä on niinku tuohon partaveitseen äärimmäisen hyvä viimeistelykivi. Se on niinku se lähtökohta. Ja kyllähän tällä kiillottelee mitä tahansa pidempää veistä ja työkalua. Eli se tässä mullakin oli tarkoitus, että mun pitäisi restauroida yksi meikäläisen 240 millinen
mikä se nyt on, Kioto se on, mutta niin en nyt muista kenen se valmistama se oli, ja siinä olisi niinku kiillotettavaa mukavasti, ja tälle kivelle olisi siinä niinku tehtävää. Kyllähän tällä niinku, tämä peili, mikä täältä tulee ulos, niin tämä on niinku fantastinen. Pikkusen toi pinta kuivuu, ja vettä saa lisätä, mutta kun lisää hyvin kevyesti, niin se ei vie slarria mennessään. Tää on niinku todella mukavan tuntunen kyllä. Eroaa sinällä, jos vertaa vaikka nytten Naniman Superstonein 10K ja 12K kiviin, jotka on semmosia samettisen tyylikkäitä, todella mukavia suhisioita, niin tästä tulee sentään semmoinen selkeä niin kuin luonnon olo. Eli sehän oli se mun ensimmäinen kommentti, minkä mä tästä annoin kiven valmistajalle, oli, että haju, mikä tästä lähtee, tai paremminkin pitäisi sanoa, että tuoksu, mikä lähtee, niin sehän on älyttömän hyvä tuoksu, ja tietää, että on tekemisissä jonkun luonnollisen aineksen kanssa. Nyt tätä samaa puolta tässä kiillottelin ihan omaksi iloksi oikeastaan. Mielenkiintoinen. Katsotaan, miltä se näyttää. Siinä näkyy nyt, minkälaista jälkeä tämä jätti nyt tällä slarrilla. Okei, ja nyt sitten tuossa rinnalla on toinen kuva, eli tämä oikeanpuoleinen kuva on nyt sitten Morihei 12 000 jäljellä. Eli itse asiassa se, mitä mä tein, eli mä ensiksi kiillotin sen tällä luonnonkivellä, ja sen jälkeen samaa kohtaa kiillotin Morihei 12 000. Eli tarkoitus oli saada siihen näkyviin nyt ero, että vähän niin kuin karkeampi jälki sieltä pitää tulla. Eli tuossa itse asiassa huomaa yllättävän hyvin sen, että kuinka paljon isompaa viivotusta siihen ilmestyi päälle. Tämä oli nyt mielenkiintoinen kokemus. Tästä on hyvä lähteä jatkaa näiden testaamista. Eli Mikael Raske brändillä. Nämä kivet löytyy mun kaupasta myynnistä. Ja jokainen on uusi yksilö. Saatavuus sitä mukaan, kun kiviä niin sanotusti syntyy. Katsotaan. On kiva kuulla kommentteja. Maailmalle näitä on mennyt jo vähän ympäriinsä. Että löytyy Singaporesta ja Uudesta-Seelannista ja sieltä sun täältä, Kanadasta ja Jenkeistä. Eli Mikael on tehnyt hyvää duunia ja saanut kivet liikkeelle alaharrastajille. Ja katsotaan, että löytääkö ne nytten minun kaupan kautta uusia innokkaita käyttäjiä. Kiitos, palataan taas seuraavan videon parissa. Moi!